For millennia, beer has been one of the refreshments enjoyed by nations all over the world. It's always been associated with taste, experiences, and feelings. Beer is full of feeling. The earliest example of beer drinking comes from Mesopotamia, and the Egyptians too had a taste for beer. The mass production of beer started in the Middle Ages, when selling beer became a significant source of income for the monasteries. In Finland too, the beer tradition goes back centuries, and there's every reason to be proud of it. However, under Russian rule, spirits took over, which nearly killed the whole brewing business. The situation was made worse by prohibition, which pushed people even more towards hard contraband spirits. More open attitudes didn't come until 1969, when the sale of beer was allowed in grocery stores. The consumption of beer increased at the expense of spirits. Traditional Finnish breweries have always been an important part of society, and nowadays beer is extremely important as a beverage and as a recreational drink. Kotimaisen oluen myynniosuus on nyt panimojuomista niin reilu 60%. Juomaosastolla kokonaisuuteen on äärimmäisen iso merkitys. Meidän nopein linja on tölkin täyttölinja, joka on 90 000 purkkia tunnissa. Ei sitä kukaan oikein näkemättä tahdo uskoa, että mitä se tarkoittaa, kun sitä tulee kymmeniä tuhansia yksiköitä tunnissa. Panimon sisäinen reseptiikka, mikä on tietysti kullekin oluelle omansa, se oikeastaan määrittelee sitten se, että minkälaista olutta niistä laadukkaista raaka-aineista tulee. Edelleen se sama perusasia on siellä, eli se hiiva, joka tekee sen työn ja muuttaa sokerin alkoholiksi, hiilidioksidiksi ja lämmöksi, mutta kaikki muu on oikeastaan muuttunutkin sitten. Maistetaan sitä koko kokonaisuutta tai aistitaan se koko kokonaisuus, niin ulkonäkö, haju kuin makukin, että siinä tulee niin kuin se kaikki, minkä kuluttaja sitten kohtaa. Kaikki on omalla tavallaan hiukan erikoisia oluita, mutta taas ei niin erikoisia, etteikö ihan tavallinen kuluttaja niihin voisi ihastua. Ne oluet, mistä kuluttajat pitää, niin on niitä oluita, mitä mä tykkään tehdä. Se työpanos ja ne peltohehtaarit, mikä siellä takana on, niin ne merkkaa mulle aika paljon. Kotimaisuus näkyy meidän tuotteissa, koska me ollaan ylpeä siitä, että me ollaan suomalainen panimo. Meillä on nykyaikaisimmat laitteet maailmassa ja tietotaito, loppuun asti hiotut reseptit. Mahtavaa työ mahtavan asian ympärillä, eli olut. Tämä on aika korkeasti jalostettu tuote. No meidän mallasta voisi sanoa, että menee ihan ympäri maailman. Niin kyllä me kokonaisuudessa tuotetaan 340 000 tonnia mallasta. Jokainen jyvä on oma yksilönsä, niin se vaatii tosiaan semmoista ammattitaitoa, että osaa lukea sitä jyvää ja miten se käyttäytyy. Me ollaan todella kranttuja. Ja niin pitää ollakin, koska laatua pitää vaatia. Onhan se ylpeyden aihe, että se on jotain suomalaista. Toivottavasti päättäjät ymmärtää tämän elinkeinohaaran tärkeyden ja muistaa, että ihmiskunta juo olutta tulevaisuudessakin, että menekki tulee olemaan taattu. With a beer consumption of 80 litres per year, we Finns are at an average level in Europe. But beer production is one of the most important industries in our country. Or how do you find this?
Over 400 million litres of domestic beer is produced every year, bringing in €500 million in excise duty alone. The domestic production of beer really does make a difference. It's a completely domestic beverage, which is also healthy when used moderately. Siinä on aika pitkä ketju takana, että se ei ole ihan vahingossa syntynyt tuote. Kaikki mitä viljasta voi saada hyvässä säilyvässä muodossa. Uskallan väittää, että Suomesta löytyy melkein maailman parhaimpia oluita. Lähemmäs 30 000 ihmistä saa leipänsä siitä, että Suomessa tehdään olutta. Kyllä mä koen siitä joka päivä ylpeyttä, että saa olla sitä tekemässä. Beer is an inseparable part of Finnish dining. It's part of our leisure time. It's part of our social life. It always has been like that, and always will be. When enjoying a beer, it's great to know that it's a totally Finnish product, creating wealth and joy for all of us. Saisinko mä oluen? Kotimaisen oluen, kiitos.